Pekin kesäkeittiössä on heitetty Essu naulaan ja ollaan lomatunnelmissa. Tänään ollaan Viking Line Mariellalla ja käydään tutustumassa uudessa ravintolassa. Late-ravintolassa voit valita 5 tai 7 pienen ruokalajin menyyn. Menyt ovat yllätyksellisiä, mutta voit valita liha-, kala- tai kasvisvaihtoehdon. Sen voin paljastaa, että ruoka oli oikeasti tosi hyvää. Nam. Ruokailun jälkeen tietysti suuntasimme taksriihin, missä kuohuvat ja muut herkut oottelivat jo meitä. Taksriista löytyy erikoisuuksia juhlaan kuin juhlaan. Ja aina niin ihanan aurinkoinen henkilökunta auttaa ihan taatusti sinua, jos et tiedä mitä ostaisit. Oi mikä ihana sävy pullossa. Maistaisinkohan tuota? No, tätä ainakin henkilökunta suosittelee, joten taidan kokeilla. Tai ehkäpä tuota. Vai otankohan molemmat? Taksriista löytyy myös todella paljon erilaisia juustovalikoimia, äyriäis-, kala- ja lihavalikoimaa, öljyjä sekä erikoisteetä, josta meidän Velsin tiikeri kyllä tykkäsi, joten ei tule varmasti ongelmaa mitä veisi tuliaisiksi itselleen kotiin. Kosmetiikan nälkäisiäkään ei unohdeta, joten suunnataan Victoria's Secretin kosmetiikkahyllylle. Nyt ostoskassit on kyllä niin täynnä ja nyt suunnataan ihanaan pehmeään sänkyyn, eli siis hyttiin. Tämä rouva kyllä meinaa ehkä käydä tanssilattilla pyörähtelemässä, joten pientä loppukevennystä tähän. Emäntäkin on kyllä ihan jo vinossa, mutta ei se haittaa, pihan sänky kutsuu. Kun tanssit oli tanssittu, niin seuraavana päivänä mentiin sitten tutustumaan Viking buffettiin. Olin tosi iloisesti yllättynyt, kuinka laaja valikoima buffetissa oli erilaisia ruokia. Eli sieltä löytyy taatusti jokaiselle jotakin. Myös tieto siitä, että kaikki tehdään käsin ilman valmismarinaadeja, ilahdutti minua suuresti. Eli tekijän oma kädenjälki löytyy jokaisesta ruuasta. Ruoka oli todella hyvää ja voin sanoa, että haettiin kyllä aika monta kertaa lautasella erilaisia herkkuja. Nyt on aika lähteä kotia kohti. Kiitos Viking Line Mariella ja sen aivan upea henkilökunta. Oli ilo vierailla luonanne. Nähdään hei taas. Moikka moi!